Ja tämä tiivistelmä käsittelee Saksan yhdistymistä nationalismin seurauksena 1860- ja 70-luvuilla. Eli ei siis sitä Itä-Saksan ja Länsi-Saksan yhdistymistä tuossa kylmän sodan päättyessä 1990-luvulla. No, tässä on Saksan liitto ennen kuin se Saksan keisarikunta muodostettiin 1871. Tämä on Wikipedian artikkelista, englanninkielinen artikkeli tästä Saksan liitosta, German Confederationista. Ja tässä nyt niin kuin väreinä näkyy aika selvästi, että siellä siihen kuuluu siihen Saksan liittoon niin kuin hyvin paljon eri alueita. Että siellä on Preussi kaikkein suurimpana, tai oikeastaan itse asiassa johto piti tämä Itävallan keisarikunnan tämä saksankielinen osa, tai se varsinainen Itävalta, mutta vahvimmaksi valtioksi tuossa vaiheessa oli jo niin kuin tosiasiassa noussut Preussi. Sitten sieltä on Bayerin keisarikuntaa tai Württembergia tai Badenia ja Holsteinia ja muuta vastaavia löytyy tuolta. Mutta ei mennä nyt niihin. Joka tapauksessa nämä punaiset rajat kertoo sen, että missä se raja niin kuin menee. No. Tässä on niin kuin oikeastaan kolme eri tekijää tässä Saksan yhdistymisessä. Et siinä on Preussi, Itävalta ja Saksan liitto, jotka kaikki niin kuin, niillä on vähän eri tavoitteita siinä. Et se Saksan liitto oli tämmöinen tosiaan Itävallan johtama hyvin löyhä liittokunta, jossa nämä saksankieliset kuningaskunnat ja ruhtinaskunnat oli niin kuin mukana. Ja Preussi kohosi sitten koko ajan niin kuin vahvemmaksi ja vahvemmaksi valtioksi. Sitten 1862 Bismarck, tämmöistä miehestä kuin Otto von Bismarck, joka tunnetaan pelkällä sukunimelläänkin Bismarck, niin hänestä tuli sitten Preussin kansleri, eli tämmöinen pääministeri. Ja hän halusi yhdistää Saksan. Se oli hänelle semmoinen tavoite, että kaikki saksankieliset alueet saatat yhdistettyä yhteen valtioon. Tosiaan tämmöisen vanhan kunnon nationalismi hengessä, yksi kansa, yksi kieli, yksi valtio. Ja Bismarck sitten oli hyvin häikäilemätön poliitikko. Hän sanoi, että Saksaa ei yhdistetä sanoilla, vaan tulella ja verellä. Ja sitten myöskin, että mitä vähemmän ihmiset tietävät, kuinka lait laaditaan ja makkarat valmistetaan, niin sitä paremmin he nukkuvat yönsä. Eli hän oli sellainen, voisi sanoa, sellainen kyyninen reaalipoliitikko tai oikeastaan jopa inhorealistinen poliitikko, joka oli valmis oikeastaan tekemään melkein mitä tahansa, että ne hänen tavoitteensa täyttyisivät. Ja siellä Saksan alueella tai nykyisen Saksan alueella, Saksan liiton alueella oli paljon kannatusta sillä ajatuksella, että ne saksankieliset alueet yhdistyisivät. Ennen kaikkea kyse oli siitä, että kuka sitä sitten johtaisi, että muodostettaisiko tästä tämän Saksan liiton pohjalta joku oma orgaani, vai ottaisiko sen johtopaikan Preussi vai Itävalta. Et Itävalta oli tietenkin Euroopan vanhin keisarikunta ja sitä kautta sillä oli ihan oikeutettu tämmöinen vaade siihen saksalaisten alueiden johtamiseen, mutta sitten toisaalta taas Preussi oli hyvin vahva teollisuusvaltio, se armeija oli hyvin vahva ja siksi se Preussi oli sitä mieltä, että heidän pitäisi saada johtaa. Preussi oli näytellyt hyvin merkittävää roolia siinä Napoleonin kukistamisessa sitten, kun se liittokunta oli lopulta saatu muodostettua. Ja muualla Saksassa taas niitä preussilaisia vähän halveksittiin ja niistä ei oikein tykätty. Niitä piettiin semmoisena mahtipontisina sotahulluna, jotka ei ymmärtänyt minkään muun kuin armeijan päälle. Niistä ei oikein tosiaan, niitä ei hirveästi arvostettu. No sitten se Bismarck tosiaan reaalipoliitikkona rupesi miettimään, että tämmöinen pieni sota yhdistäisi ne saksankieliset ihmiset, sen saksankielisen väestön, että kun olisi yhteinen vihollinen, niin sitten olisi helppo koota ne saksalaiset niin kuin sitä yhteistä vihollista vastaan. Ja Tanska oli sitten semmoinen sopivan pieni naapurimaa siinä vieressä. Tanskassa myöskin oli tämmöisiä saksankielisiä alueita, Schleswig-Holstein,
Ja nyt sitten Bismarck aloitti, tai Bismarckin määräyksestä aloitettiin sellainen hyvin määrätietoinen propaganda, eli tämmöinen mielipiteen muokkaus niin kuin semmoisesta asiasta, että ne tanskalaiset nyt sortivat ihan älyttömästi niitä saksankielisiä Schleswig-Holsteinin asukkaita, ja ne oli siellä hätää kärsimässä, ja siellä oltiin suunnilleen tekemässä kansanmurhaa, ja että kaikkien saksalaisten pitäisi nyt auttaa niitä saksankielisiä heimoveljiään. Ja sitten siinä, kun aikansa preussilaiset uhitteli Tanskalle, niin lopulta sota saatiin aikaa, ja sitten Tanska nyt oli hyvin pieni valtio, ja Preussi taas oli tosiaankin tämmöinen sotilaallinen suurvalta Keski-Euroopassa, niin sitten Preussi voitti sen sodan, ja tämä lietsoi sitä kansallishenkeä, kun ne Schleswig-Holsteinin alueet saatiin liitettyä muihin saksankielisiin alueisiin ja ikään kuin vapautettua niin kuin sitä Tanskasta. Mutta tosiasiassa nyt ei hirveän suurta hätää ollut kärsimässä siellä ne saksankieliset, mutta sillä ei ollut mitään merkitystä, että pääasia, että saatiin niin kuin tämmöinen voitokas sota. Ja nyt sitten tämän jälkeen näitä Saksan liiton alueita liittyi siihen Preussiin. Tanska luovutti tosiaan sen kiista-alueen Preussille, ja tällä tavalla niin kuin se Preussi vahvistui, ja nyt se niin kuin Saksan yhdistäminen lähti tosissaan liikkeelle. No, nyt Itävalta sitten edelleenkin suhtautui hyvin nihkeästi siihen ja vaati sitä saksankielisten niin kuin johtoasemaa, ja se oli, Itävalta oli sitten tässä vaiheessa jo sitä mieltä, että ne saksankielisten alueiden ei missään nimessä pitäisi oikeastaan yhdistyä, vaan että se pitäisi säilyä tämmöinen hajanainen liitto siinä. Että se Itävallassa ruvettiin pelkäämään sitä että mitenkäs heidän sitten käy. Mutta Bismarck sai jälleen kerran aloitettua sodan. Hän oli sitä mieltä, että se Preussin armeija on niin vahva ja hyvin varustettu ja hyvin harjoitettu, että se voittaa sitten Itävallan. Ja näin myöskin kävi. Ja sitten suurin osa siitä Saksan liitosta yhdistyy sinne Preussin taakse. Pois lukien tietysti se Itävalta, mutta sitten muutamia muitakin alueita oli, jotka ei siihen vielä ihan suoraan liittynyt. No sitten 1870-71 käytiin Ranskaa vastaan sota. Tämä oli Bismarckilta hyvin häikäilemätöntä ja määrätietoista toimintaa. Eli kun se Napoleon oli tosiaan 1800-luvun aikana vallottanut sen koko saksankielisen alueen, ja saksalaiset oli siitä katkeria, nyt Bismarck halusi kostaa sen. Ja niin kauan soitti suutaan sitten Napoleon kolmannelle, eli tämä Napoleon Bonaparte veljenpojalle, että sitten Napoleon Bonaparte lopulta hermostui ja julisti sodan Saksalle. Ja saksalaiset oli siihen varautunut, ranskalaiset ei niinkään, ja näinpä sitten kävi, että seurannessa sodassa Ranska voitettiin ja Napoleonin keisarikunta sitten kukistui. Ja sitten tämän seurauksena Saksa ottaa niin kuin täällä Manner-Euroopassa sen johtoaseman. Itävalta oli huomattu jo kevyeksi, se ei enää ollut samanlainen mahtitekijä kuin aikaisemmin. Nyt sitten Ranska kukistettiin ja Saksasta tuli sitten keisarikunta ja Preussin kuningas Wilhelm ensimmäinen kruunattiin keisariksi. Bismarck oli oikeastaan se, joka käytti sitä varsinaista valtaa siellä Saksassa. Ja hänestä nyt ollaan montaa mieltä. Toisaalta hän oli tosiaan tämmöinen inhorealistinen poliitikko ja oli valmis käyttämään sotaa ja muita jopa valehtelemaan suoraan niin kuin niiden tavoitteidensa saavuttamiseksi. Mutta sitten toisaalta hän antoi myöskin paljon uudistuksia ja esimerkiksi tämmöinen sosiaaliturva ja muu vastaava työttömyysturva ja tämmöiset niin edistyi hänen aikanaan, koska hän pelkäsi sosialismia ja vallankumousta ja oli sitten sitä mieltä, että kun annetaan niille työläisille oikeuksia ja tukea, niin silloin ei kannata sitä vallankumouksellista liikettä, vaan tätä yhtenäistä Saksaa. Mutta joka tapauksessa tässä oli tiivistelmä Saksan yhdistymisestä.